me on huomattu, että nämä Gerflorin materiaalit on ollut niin hyviä, että me oikeastaan siirrytty käyttämään pelkästään niitä. Että tullut vähän niin kuin semmos vakio materiaaliksi meille. Arkehti Kaarlo Viljanen, kutsutaan Kalleksi. Ja arkkitehtitoimisto Aito-Ohjat Viljanen Vaasassa. Me on tehty yhteistyötä Gerflorin kanssa toistakymmentä vuotta. Ja me on tehty huomattavan isoja kouluja, toimistotaloja ja vastaavia tiloja, konttoritiloja ja sitten ihan semmoisia pieniä kyläkouluja pitkin Pohjanmaata. Tällä hetkellä me ollaan Vaasan ammattikorkeakoulun tiloissa, joka me peruskorjattiin muutama vuosi sitten. Oranssi on ollut semmoinen niin kuin perusväri ja siihen me on yhdistetty sitten tämä Gerflorin matto. Monille pintamateriaalille se on ominaista, että se on muutaman vuoden tosi hyvän näköinen. Ja sitten se alkaa olla semmoinen rähjääntyneen ja kauhtuneen oloinen. Ensimmäinen kohde, mihin me oltiin yrittämässä Gerfloria, asiakas halusi kilpailijan tuotteen ja sitten meillä kävi niin hauskasti, että löydettiin semmoinen koulu, jossa oli käytetty kilpailijan mattoa ja Gerflorin mattoa. Ja sitten kun käytiin porukalla tämän kouluhallituksen kanssa siellä paikan päällä, niin se oli niin raju se ero, että kaikki totesivat, että kyllä se on Gerflori. Ja sen jälkeen me on käytetty, koska sehän on oleellista, että 10 vuoden kuluttua vielä nämä materiaalit toimii hyvin. Että se ei riitä, että se on 2 vuotta siisti. Meillä on itsellä jo 10 vuotta kokemusta näistä, niin ei ole mitään syytä vaihtaa.